Sana rakkauslauluja. Ihan sama mistä maapallosta tai sienistä tai mistä vaan lauletaan, niin ne kaikki kertoo oikeasti rakkaudesta, mutta jotkut laulut kertoo rakkaudesta ihan läpinäkyvästi, niin kuin tää seuraava kappale kertoo siitä, miten ainakin pitää tahtoa rakastaa, niin sitten ehkä se saattaa toteutuakin. Ihanaa! Kyllä levi on kaunis. It's beautiful out here, right? Yes! Tää seuraava kappale tuli telkkarissa joskus tutuks. Kertoo tämmöisestä bändielämästä. Ja tässä kohtaa onkin hyvä esitellä orkesteri, hyvät naiset ja herrat, tänään Kin kitarassa Suomen Pensaukisin suomenruotsalainen Thomas Niemistö. Rumpujen takana istuu tämän kokoonpanon isä, Kokkolan lahja kaikille suksijoille, hyvät naiset ja herrat, Risto Niinikoski. Ja bassossa, tai niin kuin lavalla te näette tämän basson soiton, se on tärkeä osa tätä kokonaisuutta, mutta meidän yhtyeen some vastaava, hyvät naiset ja herrat, Janne, some Janne Rajala. Alkakaa seuraamaan nyt Jannea, Janne Rajala Instagramissa. Siellä on paras kontentti. Älkää aina sitä mun tiliä seuraa, kun se on ihan hirveetä. Mut joo, tää kertoo keikkaelämästä ja tää menee näin. Vitsi, musiikin soittaminen on kyllä niin maailman siisteintä. Ja ihanaa, että saa näin pyhä sunnuntainakin sitä kristillisessä hengessä näin tehdä, niin kuin tapoihin kuuluu. Ja mennäänkin ehkä sitten tällaista aasinsiltaa pitkin seuraavaan hienoon kappaleeseen, jonka Thomas meille starttaa.